myymässä tavaroitaan tuolla, mutta en tiedä onko Seppo enää paikalla. Ei ole. Mutta varmaan Sepolta voi viikon aikana ostaa tuolta erilaisia tavaroita, joita hän on tuonut myytäväksi. Ja tämä elokuva tehtiin 2012, tämä ensimmäinen. Seppo oli saanut häädön asunnostaan ja sitten meillä oli tämmöinen mykkäelokuvaprojekti ja huomattiin, että nämä kaksan sopii yhteen kuin sinappi nakkiin, niin sitten tehtiin tämä. Ja sitten viime vuonna Sodankylän elokuvafestareilla saatiin sitten tilaus tuosta toisesta elokuvasta, joka on Salaviinapolttaja, koska se